Ota vähän eteenpäin. Just hyvä. Hyvässä kontrollissa. Noin. Selkeä muista olla, että mikä jätetään. Hyvä, oota vähän aikaa. Ja nyt vahvista. Anna mennä. Vahvista. Hyvä, anna mennä. Anna mennä. Ja anna lähihaku. Se on ihan ok alue. Yes, nyt sai varmaan ehkä hajun. Ja tulee. Hyvä. Peruta tulla vähän taaksepäin ottaa vastaan. Tämä oli meidän voittajaluokan blindipaikka. Ja toinen blindipaikka oli tuolla sen markkeerauspaikalla. Ja muistan luovutuksessa. Joo, Savonnuskojen mölliveteessä. Hyvä. Perutat vähän taaksepäin. Noin. Laitat damin sinne sun reppuun vaikka tällä kertaa, kun mä en ole vieressä. Ja palaat sen vierelle.